Tervetuloa uuteen MySupercar-jaksoon. Uuteen ja ekaan MySupercar-jaksoon. Ajattelin, että voitais alkaa pelaa saatana MySupercaria. Joo. Ja mä oon tosiaan modit ehtinyt asentaa, kun mä tätä yhdesti pelasin, mutta mä tiedän aloittaa uudestaan, koska mulla meni vähän kaikki pieleen. Kaikki rupes lagaamaan, niin... No niin, nyt mä näkyy tää hiilikin täällä. Toi uni fatigue pois. Ja sen verran mitä mä oon kerennyt on se, että mä otin itselle toki vähän rahaa. Mä ostin auto-osat ja kaikki nää JNE. Täällä on auto. Ja autoon mä oon kerennyt alustan tehdä ja laittanut sinne nää racing suspensionit ja kaikki. Ja se jää taakse. Ja mä oon moottorin kasannut. Niin. Ja sitten pitäis mitä tässä nyt pitää sitten tehdä? Kasata loppuun autoja. Tankinkin mä oon toki laittanut sinne. Ja... Joo. Että ei siinä. Akkukin alkaa olla ladattu. Että kun pitää nyt vähän niinku miettiä, että mitä sitä tässä seuraavana tekee. Mä ajattelin, että jos se nakkaa sen moottorin nyt saman tien sitten tuonne, kun kerätäs tässä onkin. Ja onko se tuosta? Hienosti laskeutuu. Menikö ekalla kohdalle? Vielä pitää laskea. Nyt. Ei työkalusalkku pitää ottaa mukaan. Hoppa ja... Aukeaa. Perkele. Että minkä kokoinen ruuvi sitä täällä sitten on? 11. Tuossa on 11. Sehän kolahti. Ja loput moottori. En tiedä miten tämä moottori mukaan pysyy täällä 3 paikalla kiinni. On sekin hyvin pietty kiinni. Joo, nyt voi mennä takas ylös. Nyt on tuo asennettu. Pitäisikö asentaa itse asiassa vaan pakoputki samalla, ei sillä ole liian kovin, että asentaa. Ja se muuta asiaa joku asentaa vaan. Väärinkö minä se aseen? Hop, noin. Sitten se pitää ottaa tosta vähän kauempaa, että ei saa laitettua tänne. No se ei oo tolleen, miten sen kuulus mennä. Seisko. Nyt ei pakoputki enää tästä tippuu. Katso, jos tässä jaksaa sitten hakee, kato loputkin. Mulla on niinku 2 autoa. Eiku 2 vai 3 itse asiassa. Yhdessä pitää tehdä Fleetarilta vissiin pari tehtävät sen saa. Ai niin, pitää se änkkäkin hakea. Ei änkkä, miksi mä puhun sitä mopo-osista tai mitä mä selitänkin. Änkkä, eiku äänenvaimen. No eikä tämä oo äänenvaimen. En mä tiedä mitä mä selitän. Mä en oo nukkunut nyt yhtään, niin mä oon vähän helpellyt. Voitko mennä vaan kiinni, kiitos. Etkö löyä spottiasi? Siinä. Kiitos. Ja pysy kiinni. Tääköhän mä irrotin täältä. Ai en mitään. Alkoit viikkoa. Mitä mun piti laittaa? Niin mun piti spraymaltas. Mä oon spraymaltas. Valkoiseksi jos pystyy. Tuo punainen ei oo hyvän näköinen. Etenkään kun autosta on tulossa musta.
Ui juma, sen sai oikeesti maalattua. Ja jos jousetkin sais maalattua, sekin olisi hieno juttu. Ja nyt kyllä mennään jo runko. Vittu. Ei se maalattu. Ketjo leimääs. Miksi mä avasin tuon? Oho! Niin joo. Jäi ne työkalut sinne alas. Siitä niin. Sitten mennään takaisin ylös. Mä katson tuohon. Oliko se kylppi? Kai se oli. Joo. Kunhan ei nyt kuulu hirveätä jysäystä heti. Noniin. Ei muuta kuin ylös. No. Tättuääntä se tekee. Sitten voi muuten dropata se ihan alas vaan. Se ei sitä tiedä. Et yhtään hitaampaa voinut tippua. No niin, kiitos. Siinä tosiaan meillä on nyt moottori, mä pitää kyllä vähän työntää. Elää nyt. Konaa tosi issos mukaan, että se noin paljon tuossa työnti. No, onneksi minulla on tämä modi. Ja nuoraan se ei. Ottakaa kun on kevyt. 557 kiloa. Jos kysytte miksi mä vetin sitä tänne päin, niin me päästään tuonne moottoriin paremmin käsiksi. Koska tänne pitää laittaa nämä kaikki hylyhäällä, kuulaalla, hiilohukujutut. Vittu saatana. Hyvä, meni paikalle. Kuitin koko 8. Tuo. Kyllä yhtä osaa johtoja tehdä, niin sekin pitäisi vielä tehdä. Ainakin tässä pelissä en ole niinku opetellut. Onkohan tuokin nyt niinku oikein? Pitäisikö se olla? Ehkä mä kumminkin nyt varmistan, että mun ajoitus oikein. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyt se meni liikaa. 1, 2,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Kakkonen, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27. Mutta musta se tuntuu, että se on tossa kohdilla. Joo, se nyt jatkuu. Äsken tuli se lagi, että mulla lähti hiiri kokonaan pelistä. Niin mun piti tehdä semmonen muutos tohon, että piti mennä kokonaan pelistä pois ja takaisin, niin joo. Joo. Mutta se ei haittaa teitä, kun on hidas tässä pelissä. Mä oon vaan tosi huono vielä, kun mä en oo hirveän paljon tätä kerännyt pelaa. On pitänyt sitten säätää sitten myöhemmin. Jos mä tajusin oikein. Kun se säätyi kiinni. Nyt sen pitäis olla kiinni. Eli mitä me halutaan nyt seuraavaksi kiinnittää? Joo, kaikki nää lainit. Tää break line. Ja sitten meidän pitää vielä laittaa tuon klutsit tuossa jarru. Tuo oli 8, tuo 7. Sitten kiinnitetään ihan kaikki lainit, mitä täällä on.
Okei, nyt on jarrulla nyt. Kannattaa ehkä tehdä sille, että täytetään ne aina sitten. Okei. Pitääkö se olla? Voitais tässä välissä itse asiassa hakea se auto sitten. Tänne. Se on tupla speed. Timescaler. Double speed. Mennään hakee auto. Se mun muistaakseni on täällä talolla. Joo, siinähän se näkyy. Tämmönen. Näin. Terve. Viime aikoina olen voinut huonommin ja Tää huonommin. puhuu näin hyvin. Se taitaa johtaa tästä meidän sokeritaudista. Eikä mulla enää energiaa mihinkään. Ja lääkärit juomisen kerran. Parhaani mukaan ja pitää itseni kiireisenä, ettei joudu koomaan. En voi ajaa huonon kuntoni vuoksi. Kuulin, että isäni jätti minulle vanhan satsumansa. Se voi olla alkuun vaikeeta. Niin ota seekkerin ja avaimet. Tuo saa se muuten vaan seisois. Kiitos. Mä arvostan tätä. Mä sanon sun autossa, koska sä et pysty kulkemaan. Ai niin. Eli chatti, meillä on Volvo. Tää on kyllä hyvä värinenkin. Hei, kiitti. Mä nyt sitten pitää se Volvolla. Hui, saakeli vähän. Oho, se tiittää sitä. Minä mä taadun nyt. Ois kyllä... Ei mistä näin kaupalautti siksi. Meni vähän lipsä. Tätä tulee äkäisin. Tänään kohta mennä ylinohjaa. Oi, älä, ei. Nyt on järkeä. Vähän ilmeisesti. Tässä mä voisin yhtään. Nyt mennä niin paljon ylinopeutta, kun sinä vaikka taas 3.
sun viimeksi. Vähän kovempaa ajee. Eikä meikäläinen pidä. Oi. Tää vaihti suuntaan. Täällä mennään hirveän vaan tähän ajattamaan tietämään puolella. Ottais myöhemmin sen toisenkin auton vielä. Keskiviikkosena toimii sitten semmoinen. Tulee jommainen tänne kaikista. Mitä ei. Raaka. Noniin. Kaunisti aivan. Toivottavasti sitä ei käy poliiskoskella perässä. Ui, älä tämä kokkoon. No. Niin joo, vietiin. No. Sanotaanko nyt niin, että se oli kivaa silloin niin kauan kun se kesti. Ellei. Vannossa taas ylös sen. Hehehe. Minä oon smartti. Joo. Oli kyllä V-asentaa tuon modimaisen pommuten tuossa istumassa. Se on tarvittava osa tästä autosta on tuo vittu. Paskan valo mikä tuossa näpyttää se turvavio. Sitä tarvii. Eikö se jostain järkevämmän reitin omasta puolesta? Kuten tästä. Jostakin syystä, että nyt selvä sitten mä lähdin tähän se. Ehkä että mä voisin pitää kaiken tuon yli. Oi, yli varhaisesti. Koska mä en oikeastaan voisi ajaa. Täällä varmaan kyllä kollista tai lähdetään kun mennään. Tehdään siellä kerran. Varmaan siellä kun mä herraan, kun mä ainakin sitten sitä tiedä. Eikä se poliisia, jos tapahtuu joku nakka sitten se ympäri katsoa. Eikä mua äsken missään.
Jos mä poliisilla olisi ollut shotgun menossa. Käsileitä ylös, tuo pois. Kiinni. Otti tämä vähän damaagia. Keulasta tuossa se vähän kato nappas kiinni. Toinen puoli on ihan hyvän. Ja vähän Tää on kyllä ihan hieno. Niin, pitää tehdä tämä tässä samalla kun tässä kertaa on. Tää on semmosen pitkä siitä. Ja täällä kun ollaan, niin voi laittaa defaultiksi. Joo. Ei siinä. Se on auto. Ei siinä, jos ajettiin vaan poliisilta varmaan vähän liiankin ylinopeutta. Pitäisikö mä istua sun sauna? Eikö siis se... Set full fatigue. Ja nukkumaan ja nyt on poliistovella kun herätä. Kulu. Ihan heti kato kun mä herään kulu. Mitä? Ei oo poliisit täällä. Minä nukun uudestaan. Haluan mennä vankille. Ai. En mä tiedä, ne autossa nyt papa ovelle. Onko nyt pollu? No niin. Se on bambu kädessä siellä. Päivää herra. Ai. Miksi se minua tärsäytti? Nyt ollaan sellissä. Monta päivää 3. No ei tuo paha. Niitit vaan pois. 1 tunti menee talleen näin ja osta noin tolleen noin ja set full fatigue ja nukuu pois. Ai. Tää ne siellä koputtele. No, nousekko nää ylös? Perkele 1 päivä jäljellä vaan. Mallu pudasta! No se nyt pitää ottaa. Muolo! Koko rieki yhdellä nykäisillä. Mä oon vapaa. Jee. Kattakaa kun mä herään bussipysäkiltä. Never mind. Mä oon täällä taas.
Tää oli hyvä menopeli karkkuun näköjään. Mentiin ihan kova. Ikäis jääty kiinni, kun poliisit vaan haki mukka. Oho, mennäs. Varmaan tuulilasikin tuossa hajota. Koko kymppin on haista siinä pyl. Tehdäänpä muuten valmistelut sähköjä varten. Onko 7? Sitten meikä ottaa Tämä. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin. Ei ollut aikaa kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan. Ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Veli palas armeijasta. Korpijäämät tuliaisinaan. Aita liian matala. Ei tullut risti altistaan. Isä näytti omansa. Äiti ei aina jaksa. Joskus on hiljaa viikkoja. Lääkärit ne puhuu vaan. Se tekee sitä tahallaan. Täti saattoi sen sairaalaan. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan. Ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan. Ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan. Ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen.
tunne se akku kiinni. Eli ekana. Ja pois. Ekana pois kiinni. Ja sitten ekana. Hyvä. Mä annan vielä saikku nyt. Noniin. Nolla. Mietin tästä sitä jättää laittaa. No mitä näin, ei liikaa tähän. Tuohonkin. Se on täällä. Se on objekti. Motoroilla kuvan. Menee kuvan tuossa kiinni. Ja nuorin. Mistä ne? Siinä. Siinä. Tuo. On se kakkoinen. Paisikaan niistä. Otan kuulempia. Kuulempia kiinni. Hyvä luo. Hyvä. Haluaa. Noin. Hyvä. Sitten materiaalin kiinni. Sitten materiaalin kiinni. Ja hyvä lulle. Ja yhdessä pottaa oikein. Niin ja sitten mennään storeen. Meillä on kiire. Niin se on. Otetaan kanisteri täyteen. Tääkö nyt? Nyt maluut. Nyt ei tää palaamaan. Ai. Joo. Olisiko pitää ottaa diiseliä sattumaan? Niinku sehän varmaan toimisikin niin hyvin. Ja sitten tällä kertaa. Bussikuski. Jukuman. Ai mä saan kohta murhaa uhkauksen tässä. Moro teille. 508, päivä, no mitä no, sinulla? Pidä. En mä tarvitse maailman puolesta. Joo, enkä mä nyt liikaa vaan kiinnostu. Joo, teemme kiitos. Joo, mä tässä lähden. En mä tätä nyt käänteen. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensahintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistin siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylitä se bensahinta, niin silloin moni lopetti aadulla ajamisen, kun ei oo varoa. Niin nytkin se on jo 5 markkoakin suottaa olla bensa, niin kyllä se on hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla aadulla, kun on niin hirveän kallista? Niin mitä sä teemme sanot? Come on, moikka! Ei. Moikka. Bye bye! Oho! Oh wait. Vedäs. Pärä. Se saa voitot samalta tätä bonusta. No vielä ei pidä olla, mutta ollaan lähellä ollaan. Eikö ei olla, kun mä voitin, mutta tässä vielä kämmit. Kyllä meilläkin kylällä on aika paljon noita leipureita. Kun tielläkin on käynyt nuoriso ostamassa sokeria ja hiivua, niin mä oon perkeleesti, että kyllä varmaan hyvät pullot tullut. Onko muuta? No niin, Haista kiitos ja hello rei. Ei pakko investoida, moikka. Varmaan semmonen amiskin junteen tuon kuskin päältä. Ja sitten bensaa! No niin, jo nääkin pitää vielä friitariin. Tarvii kato. Terve! Otan Mikä oli haaran. pojalla mielessä? Se näitä mä haluun. Terve! Et. Joo, nyt tuomiset tuohon kiinni, niin otetaan. Noita. Kiitos. Sitten mitä seuraavaksi? Sitten laitetaan kuulampia. No way! Jos laitat uuden radiaattorin, suosittelen, että laitetaan puoli radiaatorillista kuulampia.
Sitten laitetaan jokaisen näihin rööreihin 1 purkki breakfluidia. Sitten haetaan bensakanisteri ja laitetaan bensaa tankkiin. I've had enough of living in poverty with you. Don't ruin my new life now. Get out here, Hick. Tänään huonot mainokset. Katsotaan mäkään kun se. Okei. Mitäs nyt sitten bensaakin? Mitä? Nyt saadaan renkaat pihalta. Nyt tarkistetaan renkaiden kunto tällä viivottimella. Pistä huonommassa kunnossa olevat renkaat taakse. Sitten kiinnitetään. Mitäs semmonen? Trikki. Niin jo, nehän vois vaan tehdä. Itse asiassa mulla on täällä timescaler, skip repair work. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kohan mä toki kokeilla tätä, että toimiks tää wheels, offset wheels. No ei, joten joudumme hakemaan jokaisen manuaalisesti. Voi nopeasti tähän kertaa vaihtaa tää musiikko. Kiitos. Yritin tarkistaa kuntoa. Koska ne on fleetarilta ne renkaat, niin kattokaapa tätä. 100. Sitä minä fleetari hoitaa. Mä ei tarvitse huolia mistään kunnosta, kun fleetari laittaa. Kuule, hommat hoitumma. Ei muuta kuin... Oi, tää koko se on toista. Mikä sinä kolisee? Mikä nää niinku tuhoaa itse? Kato minä nakkaan tästä tuolla vielä kiinni. Niin, otan mä renkaatkin kiinni. Noniin, hyvä tulee.
No, hyvä mekaanikko kyllä, että voisi varmasti olla parantamisen varaa. Joo, palaa väsyttää. Sitten kohta pitäisi saada tietää, että lähteekö vehje käyntiin. Niin, meidän pitäisi varmaan pistää tuo vaihekeppi kiinni. Interior tuning. Tämmönen. Koko 6. Sitten on gearlinkate. Muistakaa tämä. Tämä on tärkeä muistaa. Sitten seuraava video tulee, kun tuo jaksaisi tuo kaverit editoida kaiken ja eipä muuta. Mä oon tämmönen ykä, joka tuli tähän puhumaan mun kaverin puolesta, kun se ei jaksanut sanoa mitään. Ja muistakaa tilata. Tai sitten käy pahasti, ei oikeesti. Tilatkaa ja tykätkää jos huvittaa. Kuulitte kyllä oikein siis.